tää on muuten varsin mielenkiintoista. Täällä menee tällainen suola-auto. Ja mulla oli kympin yli 70 vauhtia, niin matka se vaan pitenee. Eli ensin nää paskapäät saatana oikeesti suolaa ihmisten autot ja rikkoo ne. Ja sitten millähän oikeudella se ajelee niinku vielä ylinopeutta. Semmosta tuntuu niinku kummalliselta. Mun tekis mieli selvittää ton auton rekisterinumero, mut kun eihän täällä perkele sitä näe missään, että toivottavasti mä sen jumalautan näen jostain. Missä sen rekisterikilpi? Kyllä alueella. Ei, se on tuota alueella. Ei näy saatana. Se on tuossa piilossa tuon palakin takaa. Missä kohtaa se on? Tuossa kato tuon sisun yläpuolella mietin. En mä näe. Kato, tuossa missä lukkoon sisun, niin siinä yläpuolella näkin. Missä kohtaa on? Ei, ei. TE8. En tiedä, tänne Destian pisteli. Meneeköhän tää portti muuten kiinni vai auki? F1E on se alakin. Mä en tiedä, mutta tällaisia vitun runkkareita nää perkele on. Laillisesti ne ei saa sotkea jumalauta ihmisten autot ja hajottaa. Ja toi oikeesti tosta. Kyllä mä ainakin perkele on nyt vähän vittuuntunut tollasesta saatana suola uposta. En ymmärrä, en. Onks tos muuten ajopiirturi noista ehkä? Eikö sisällä? Musta tekis kyllä, ei vittu, kyllä tähän pitää nyt puuttua tähän hommaan.